Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin metsästäjän kodan rakentelun pariin. Mä menisin unohtaa, miksi mä oikein sanoin tätä. Mutta sehän onkin syy sen takia, koska siitä on niin kauan, kun mä oon tehnyt viimeksi tätä. Niin kun mä olin silleen, niin kun plip-plep viime jakson, kun mä sain tehtyä, niin pim, se on niinku valmis. Mä en enää tee sitä ollenkaan, mutta tämähän ei ole tapaus. Tapaus on näin, että tämähän on aivan kesken. Tämähän on täysin keskeytynyt. Ja mä oon sitä mieltä, että tätä mettää on nyt kyllä hieman liikaa tässä. Kuitenkin ton talon eessä, joten se on niinku... Oliko tää metsästäjä vai metsurin kota? Mä en enää muista. Olen pahoillani, mutta en muista sitä tällä hetkellä. Se oli metsästäjän tai metsurin. Mä en oo nyt ihan varma oikeasti. Herranen aika, me voin olla tyhmä. Mitä ihmettä? Mutta okei, putsataan nyt vielä nää tästä pois. Hus. Ja niin kuin ennenkin, texture pack on John Smith 32 kertaa 32 versio 9.7, jos joku oikein tarkan tiedon nyt haluaa. Herranen aika. Näin. Joten nyt kun me nähdään niin kuin tää talokin tästä heti paremmin, niin tää on niin kuin heti jotenkin mukavampi. Minusta tää etuosa tässä on ihan mukava, mutta siis jos periaatteessa... Oho. Niin kuin toikaan ei näyttäisi miltään huonolta. Jos me nyt mennään, missä täällä on portaat. Missä on loput portaat? Tässä on tammi. Ahaa, ei, mitä tammi? Täällä, no niin. Jep. Niin just niinku... Jos tässä olisi jotkut tämmöset... Ei toikaan varmaan mitään huonolta näyttäisi. Ja minusta näitä on ehkä vähän liikaa näitä kiviportaitakin. Mä voisin tehdä vaikka jotain niinku tälleen. Noin. Niinku... Se on aina hankalaa. Koitan rakentaa. Koska... Oho, tehdään tonne vielä. Ja tonne. Koska... No. Nii. Koska se on jotenkin kauhean haastavaa, niin kuin, varsinkin kun mie rakennan. Mie tykkään olla kauhean sellainen niin kuin tarkka, missä mie rakennan suunnilleen. Mut pakkohan on aina tietysti koettaa, että löytää sen oikean muodostelman, mitä haluaa niin kuin rakentaa tähän. Mutta... Mitä? Ahaa. Okei. Mä en kysy tosta mitään. Se on tosi hankala jotenkin katsoa niin kuin yleensäkin... Niinku, toi näyttää minusta jotenkin paremmalta heti. Mie en yritä niinku toistaa sellaista samaa kaavaa liikaa. Näyttäisikö tää paremmalta, jos noi ottais pois? En mä kyllä tii. Entä jos vaikka tälleen? Ja sitten... Tohon. Ei, toi on liikaa. Olisiko näin mitään? No ei toi nyt huonolta kyllä näytä tolleen. Ei huono sitten ollenkaan. Me on niinku vähän sillä kannalla, että mun pitäisi korjata jotain tässä ulkopuolella. Mutta emme yhtään tiedä, että mitä me voisin korjata. Niinku jos me katsotaan, niinku näyttäisikö tälläinkä huonolta, että ne menis tolle paljon ylemmäs noi pilarit oikeesti. Joo, ne on nyt kyllä hieman liian korkealla, minusta ainakin. Hieman liian korkealle mentiin, niin olisiko toi hyvä? Joo, toi on hyvä. Toi on hyvä, siihen tulee vähän tollain niinku jännä näkö. Mut tähän mennessä tää on vieläkin tällainen aika pien kota. Mut mitä nyt? Toi suo jotenkin minun, se rasittaa minun tossa vieressä niinku yleensäkin. En tiedä, miksi minä pidän sit siinä enää. Mun olisi pitää valita parempi paikka. No silläkö väliä. Joten tällä kerralla mehän hoidamme enimmikseen sisustuksen ja ulkopuolen. Oikeastaan me voitaisiin aloittaa kuitenkin... Voitaisiin aloittaa kuitenkin ulkopuolesta. Kyllä. Eli... Jos me katsotaan vähän tätä. Täällä niinku tähän paikkaa yleensäkin. Toi näyttää muuten vähän kirkolta toi. En mä tiedä. Miten? Se mutti jotenkin yhdennäköisyys.
on aika silmiä huimaava. Joten jos katsotaan. Periaatteessa metsikön voisi ottaa tästä kokonaan pois kuitenkin. Me oli ehkä hieman hylmy. En tiedä, mitä huuruja oli vetänyt siinä vaiheessa, kun me ei tämän laitoin, niin pitää huuruja vedä. mutta me en ole sitä mieltä, että tämän kannattaisi jäädä tähän. Tai siis niinku periaatteessa tämä alempi osa. Kannattaisiko mun laittaa noin tulevaa? Kyllä varmaan hoitaa itsensäkin pois siitä. Ainakin toivottavasti. Täällähän on hieno luolasto. Joten jos mä nyt oikein mietitään sellaista, niin jos tää on nyt tälleen periaatteessa keskiajan. Mä en sano, toi on oikeastaan tosi tyhmästi siihen sanottu, koska se ei todellakaan mikään keskiajan talo. Mutta jos se nyt silleen suunnilleen olisi joku keskiajan talo, ajatellaan vielä kuitenkin ehkä vähän bone mealia, missä on bone meali? Tuolla. Bone meal. Pistetään vähän väriä tähän paikkaan. Bone mealia kaikille. Tää näyttää niinku, kaikki näyttää heti hienommalta bone mealin kanssa. Ja kaikki näyttää heti hienommalta yhden modin kanssa. Aika monet on varmaan kuullut siitä, jos ette ole niin sellainen kuin, mitä me on meinannut käyttää sitten, kun en tietenkään tällä hetkellä. Se on sellainen modi, mikä vaatii paljon suoritustehoa ja sen nimi on Sonic Ethers Unbelievable Shaders. Ja jos joku ei nyt tiedä sitä, niin... No me ei pysty näyttämään sitä mitenkään, koska mun peli pyörii 5 FPSn kanssa. Pim! Mutta siis sitten, kun me vähän ajan päästä toivottavasti saan sen uuden koneen, niin sitten minä voin näyttää teille, että miten me. Tai yleensäkin siis se on niinku tosi hieno, se vaan antaa niin paljon uutta näköä siihen peliin, että minä jopa yllätyin silloin, kun minä näin sen ensimmäisen kerran, se on niin hieno. Mutta nyt minä yllätän teidät uudestaan, koska... jos me löydän sen täältä itemilistasta. Jos on uusi texture pack, niin mitään ei oikeasti löydä täältä. Kattokaas. Jos me laitan mossy cobblestone, niin toivottavasti tämä nyt toimii, tai sitten mun Optifine-asetukset ei ole ihan kohdallaan. Jos mä laitan mossy cobblestone tähän, tämän texture packin takia, niin kattokaa. Kattokaa tota. Kuinka loistavaa toi on oikeasti? Kuinka? Kysykää. Tai no eikä oikeasti kysykää. Mut... Siis kattokaa, jos minä laitan sen vaikka noin, niin se on ihan normi. Normi kivitiili. Mutta jos se laittaa ruohon kanssa, niin silloin siitä tulee connected texture, mikä pistää siihen toisen loistavan. Siis se näyttää loistavalta, siihen tulee tuollainen niin pien kivipolku. Ihan oikeesti. Minä olen todella tyytyväinen tähän. Ihan sen takia, koska tämä näyttää niin hienolta. Ja... Se on loistava. Joten me tehdään tällainen pien polku tähän, tai me menisin tehdä tämän pienen polun tähän rantaan. Niin kuin näette, tollainen polku kehkeytyy siihen. Tohon. Kaikista tärkein, kun tekee just tällaisia polkui, niin on miettiä, että miten työ niin kuin yleensäkin teette sen, koska sehän on aika sellainen niin kuin se on otava aika randomin laitettu nämä palikat. Koska siitä voi, ei se näytä hienolta, jos sä teet sellaisen suoran polun, missä on niinku kaikki palikat on sit tiiltä. Kyllä sellainenkin varmaan toimis. Mut minusta niinku, ehkä vähän enemmän tää tarvii tiiliä tää place kuitenkin. Aha, tuleeko taas silta? Näin. Aurinko nousee. Tuli muuten pimeämpi. Okei. Okay. Set, time. Eiku time set. Come on. Time set 1200. Noni, paljon parempi. Hehe. Kannattaa tietää komennot Minecraftissa. Pistetään vielä tohon. Oho. No, miksei tohonkin kai. Niin nyt meillä on tällainen mukava polku suoraan tohon rantaan. Ja mitä me tähän rantaa teen, niin me teen varmaankin sillan. Pim! Te saatatte ajatella, että niinku, nyt mä oon mennyt hulluksi. Nyt mä oon mennyt täysin, se on pimahtanut, kajahtanut. Ja nyt mä otan hörpön vettä. Täysin pimahtanut, täysin kajahtanut hullu ihminen. Mutta ei, nyt ei ole kyse siitä. Vaan mä teen sellainen
pien niin kuin ylikäveltävä silta. Oikeastaan mun kannattaisi varmaan vähän tuoda tätä rantalinjaa tänne päin. Ihan vaan sen takia, koska meidän ei tarvitse tehdä siitä sillasta niin pitkän näköin ja siitä ei tule niin tyhmän näköin myöskään sille. Koska tää silta saattaa feilata periaatteessa aika pahasti. Vitsi, me en osaa tehdä oikeesti tekorannikkoa ollenkaan. No, come on nyt. Noin, toi näyttää jotenkin rannalta. Hyvä. Joten me tehdään tästä yli silta. Mehän oikeesti vasta niinku äsken just keksin tän niinku tälle ihan randomille heitin mun päästä. Mut silleen ihmiset hyvät rakennelmat, silleen ne syntyy. Silleen ne vaan tulee niinku tjup. Siihen mietit, oho, mitä ihmettä, onko tää ensi tonne? Se on jännän näköistä. Miltäköhän Andy näyttää? Otetaanpas vaikka stone slabeja. Portaita. Vaikka koivuportaita. Ne on ihan kiva näköiset. Aitoja. Aita. Joten nyt mulla on tällainen pieni visio tästä aiheesta. Tässä saattaa mennä hieman aikaa tehdä, mutta kestäkää mun kanssa se aika nyt tässä. Koska tässä stone slab, tässä teksturpäki, se on aivan loistavan näköinen. Ja jotenkaan meidän yllätyy, kai tää koko teksturipäkki on oikeasti ihan loistavan näköinen. Joten minä mietin niinku jotain tällaista. Tietysti nyt mun on pakko tehdä noi tolleen. Joo. No, ei se mitään, minä teen ne tolleen. Joten tolleen, sit vielä yksi ylemmäs. Oikeastaan noin me voin hakata pois, hyvä. Ja nääkin me voin tehdä tälleen, kettäkäs. Pim. Näin. Mekä tiiä, olisiko se parempi, jos se nousi? Ei, kyllä sen pitää nousta 3. Ja sitten tää saa olla, kuinka pitkä tää on? Tää on nyt 6, joten jos me tullaan 1, 2, 3. No, come on, en me erota näitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja se tulisi tohon. No, me voin tehdä sen. Okei. Meillä ei ole ongelmaa. Näin. Älkää nyt, hyvät ihmiset, tajuutte, mitä me teen paremmin, kunhan me teen sen loppuun. Tällä niinku periaatteessa, jos te tiedätte se asia, onks toi nyt yhdellä heittää? Mä arvasin se heittää yhdellä. Voi ihan peränaama sentään. Jos te ootte katsonut se asia jotain kiinalaisia kung fu leffoja tai jotain se asia. Mä joskus katsoin niitä aika paljonkin, ne jotkut 80 vuoden. Ne on ihan oikeesti loistavia ne leffat, siis niissä ei ole niinku mitään järkeä niissä äänitehosteissa, koska siellä tulee niinku väli saattaa tulla jossain niinku äänitehoste muutaman sekunti sen jälkeen, kun se tyyppi on niinku lyönyt jotain, ja sit se ei ihan oikeesti lyössä mene niinku jostain puolen metrin päästä, ja silti kuuluu se, kun se osuu siihen, ja sit ne äijät lentää, ja se on niinku niin huvittava välillä. Mutta et siis, jos te olette katsonut sellaisia, tai jos te tiedätte ensin enemmän, niin hetken, mehän saan vielä tästä yhden ylemmäs. Herranen aika. Katsokaa tätä. Mikä tii, onko se hyvä? Ei. Noin. Meillä on silta. Hehe. Niin, te tiedätte, se on... Oot siellä tosissas. Toggle downfall. Ja mieluiten... Ai niin, no tietysti kirkastuu sitten. Ja vielä kerran. Noin. Johan nyt sentään epäonnekas takaisku. Niin työ tiedätte, että jos se on niitä jotain sellaisia tsenpuutarhoja, niin se on sellaisia siltoja. Ja sitten niissä on se sellainen lampi siinä alla, että mistä ne niinku... Kannattaisiko mun tehdä tälle? Näyttääks toi jotenkin järkevältä? Ei toi kyllä kauhean järkevältä näytä. Näyttäisikö tää järkevämmältä? Joo, toi näyttää paljon paremmalta. Hyvä. Niissä on sellaisia tsenpuutarhoja, niin kuin mitä nyt onkaan. Sellainen, kyllä te tiedätte, mitä me meinaan, sellainen tsenpuutarha, missä on niin kuin sellaisia jotain kukkia, ja sitten siinä on se sellainen lampi, ja sitten siitä johtaa just tämä silta yli, ja sellaisia, niin kuin
sellainen on jotenkin tosi hankala yleensäkin luoda, mutta nyt me ei meinaakaan luoda sellaista niinku sit koko puutarhaa, vaan me meinaan luoda vaan sen pelkän näkemyksen siitä. Eli siis tämän oikeastaan sen suurimman osan, ei sen sillan. Ja tietenkin se lammen sen alla. Mutta nyt mulla on tietysti pieni probleema. Me joudun laittaa nää tälleen. Kattakaisiko me meinasin niinku tollasta. Sitten taas näyttäisikö joku toinen näistä hieman hienommalta. Ja mä tiedän näyttääks tää niin hieno. Oho. Ei toi, mut ei toi sit taas kyllä mikään paraskaan oikeastaan ole. Missä se on se tammi, puu, portaha tossa. Toi on kyllä aika loistava. Mut kyllä me sanon silti, että se on se tää. Koska tietysti tää viidakkokin, viidakkopuu, oi, toi on kyllä aika, joo, me otan ton mieluummin. Ihan sen takia, koska toi viidakkopuun väri, se on vähän niinku joku sellainen, se on vähän niinku sellainen kirsikkapuun väri melkein. Eiku hetkinen, mitäköhän mennyt oikein teen? Hetkinen. Ai niin, no niin tietenkin. Tämähän nyt ei ole kyllä ihan täydellinen. Koska noin niinku samalla korkeudella. Jaa. Tietysti half slabit toimis paremmin. Joo. Tehdäänpä näin. Missä on... Tuossa. No, come on. Tänne sieltä. Onko se toi? On, hyvä. Tietysti tää toimis kans. Mut näyttääks toi nyt sit tyhmälle? Ei oikeastaan, se näyttää aika hyvälle mitä me katon. Jonkun verran mitä me on jo kattonut tätä. Jos me laitetaan tälleen, sit tähän tulee niinku tästä hienot sivut tähän. En mä tiedä onks toi liian leveä silleen niinku virallisesti sillaks, mut... Kun periaatteessa me pystytään tekemään näinkin. Jos me haluttaa. Tää näyttää ehkä jopa vielä paremmalta. Mieltä pitää muuttaa usein, hyvät ihmiset. Mieltä pitää muuttaa usein. Ja en tiedä, kannattaisiko mun laittaa koko palikoit. Joo. Niinku toi näyttää varmaan paljon paremmalle. Minusta. Minusta ainakin se näyttää paljon paremmalle. Annas mulle päivä. Pim! Ja päivä paistaa. Näin. No. No, mikä nyt on ongelma? Oh, come on. Kuinka säätyä voi olla palikoiden asetus? Tiettekö mitä? Me laitan nää kaiteet tähän ja me palaan hetken kuluttua. Näkemiin hetkeksi. No niin, tervetuloa takaisin. Silta on nyt jotenkin valmis, mutta minusta se kaipaa vielä jotain pientä sellaista niinku pientä juttua siihen. En mä ihan varmaan mitä mun pitäisi tehdä siihen, mutta et siis. Mie ehkä keksin jotain siihen, mutta en just nyt. Tähän mennessä se on hyvä. Mutta tässä jaksossa mä haluan vielä aloittaa tai jopa tehdä loppuun yhden projektin, mikä on vaivannut minua jo pitkän aikaa. Mä en halunnut tehdä sen jo kauan. Ja se on oikeasti vesimylly. Mikä on sille aika tyhmä juttu, koska toi talo on tuolla, niin sen pitäisi yleensä olla siinä aika vieressä. Ui vitsi, mitkä vuoret tuolla on. Huhhuh. Pitää ehkä tehdä jotain sinne. Niin, se on silleen tyhmä, että me tekisin sen tänne, mutta... Tää on oikeastaan paras paikka, minkä me keksin, koska tässä on niinku sellainen muka. Mikä takia tuolla on muuten ruoho tuolla veden pohjassa? Mä en ymmärrä. Tässä on niinku tällainen virtaava joki muka tässä kohtaa. Eihän tää nyt oikeasti mihinkään virtaa. Ja mulla ei ole aikaa eikä resursseja alkaa säätämään sellaista jokea, mikä oikeasti virtaisi. Pim. Joten. Katso taas. Taas ne inventori ainakin tyhjäksi. Ja
Tää voisi tehdä vaikka tammestille ihan vaihteluksi vaan, koska tammi on jotenkin niinku mukava. Mukava materiaali. Siitä on mukava tehdä kaikkea. Just joo. Mikäs toi on? Toi on... Otetaan vähän aitaa vaikka. Milonia, me uskois, me sitä tarvin. Periaatteessa vaikka tiiliikin. Se saattaisi antaa sellaisen jännän näyn siihen. Otetaan noit pari. No. Tietysti sen voi antaakin sen palikan. Noin, hyvä. Joten... Jos me aloitetaan siitä varresta, niin kuin, että missä se vesimylly pyörii. Se nyt on oikeasti pakko tehdä tähän. Tehdään vähän. Syvennetään tätä pohjaa tässä. Koska periaatteessa mitä me katon, niin täydellinen paikkahan se on tossa, niin kuin tässä yleensäkin. Mutta tää on nyt hyvä paikka, joten mie teen sen tähän. Nostetaan sitä ja tehdään sitä tälleen. Vaikka yksi vielä. Ja sitten tähän tehdään se pyörä. Niin me tarvitsemme varmaankin portaita siihen, koska portaat on aina oikeastaan Minecraftissa, mikä antaa vähänkin sellaisen kääntyvän näköisyyden. Joten okei. Näin. Joo. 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 Noin. Noin. Vaikka noin. Oi. Älkää tuomitko minun, minä suunnittelen vasta, että... Minä suunnittelen tätä samalla, kun minä keksin. Mikä on ihan hölmössä sanottu. Tämähän on täysin väärin sanottu. Näyttäisikö se paremmalta? Jos nääkin olisi tätä. Näyttääkö toi niinku enää pyörältä ole? Toi ei näytä enää ollenkaan pyörältä. Laitetaan kuitenkin näitä tukkeja ehkä tähän. Mitenköhän tää nyt oikein... Periaatteessahan mä voisin tehdä näin. Okei, ottakaa nyt. Nyt mie just taisin kikata aika hyvän jutun. Tästä tulee kyllä ihan valtava, mutta ei se haittaa sille oikeastaan. Jutuista pitää tulla välillä valtavia, muuten olisi huolestuttavaa. Jos mistään ei tule isoa. Noin. Ja sitten... No. Pim. Päivä paistaa. Oikeesti. Okei. Joo. Miepäs hieman korjaan tätä mun suunnitelmaa kuitenkin. Tästä tulee nyt liian iso. Joo, näin, kattokaas. No niin, joo, nyt mä keksin sen. Nyt mä sen kekkasin. Kattokaas tota. Toi on aika hyvä. No, äläs nyt. Älä huku! Hukkumistapahtumia sattui. Toi on aika loistavan näköinen pyörä. Vaikka mä itse sanonkin, periaatteessa nääkin voi jopa poistaa tosta. Joo, kattokaa nyt tota oikeesti. Toi on aika hyvä. Mutta tiedättekö mitä, hyvät ihmiset? Minusta tuntuu, että tää jakso on tarpeeksi pitkä, joten mie jätän tän tähän meidän voittoon, kun saimme rakennettua tän loistavan vesipyörän. Ja toi on sit se mun vanha talo. Älkää välittekö siitä, mie puran sen vielä. Joten, toivottavasti nautitte tästä jaksosta. Jos nautitte ja saitte hyviä ideoita omiin rakennelmiinne, niin jättäkää like samalla kun kävelette ulos, joten olen iloinen silloin. Joten, nähdään ensi kerralla ja näkemiin.